Hei, kattokaa kuka se on. Se on vittu pussimäyrää. Tässä näette laitteen, jota ohjelmoi tohtori Cortex, tuo keltainen tuossa. Hän yrittää löytää lääkkeen sairauteensa, joka aiheuttaa sen, että hänen päähänsä kasvoi pienenä N-kirjain, ja nyt kun hän on vanhempi, niin siihen kasvaa E, ja sitten siihen kasvaa toinen E, ja sitten siihen kasvaa K-kirjain! Crashin nainen viedään. Aloitamme ihan alusta ja kronikoimme kaiken, mitä näemme, löytäksemme kaikki virheet muumeista. No niin, Crash Bandicoot. Hänen pitää löytää vaimonsa ennen kuin Cortex saa munansa hänen hanukseensa. Ja hänen matkalla pitää kerätä näitä omenoita! Mukaan Hulbaka, hänen uskollinen intiaani hovimestariinsa. Ja minä en muuten rupea tätä vetämään 100% lävitse. Aivan liian stressava työmaa. Mulla on muitakin murheita elämässäni. En rupea kaikkia laatikoita keräämään. No niin, tules kasvoilleni. Tule naamalleni. Suojele minua vaaroilta, kilpikonnilta, oikeasti maailman viattomimmilta eläimiltä. Tapetaan heidät yhdessä. Joka ikinen. Joo, vanha kunno. Eli minä nyt juoksen tämän pelin lävitse. Ja vähän läppää saatan heittää, jos sille päälle satun. Loren mukaan, siis oikeesti, onks Lore sanalle niinku you know lore? Onks sille keksitty suomenkielistä vastinetta? Siinä nyt kun mä puhun Loresta, niin tulee koko ajan mieleen vittu Lorenz Backman ja se ei mä halua. Mä en halua antaa hänelle liikaa krediittiä. Mutta kuitenkin Loren mukaan, minä olen rotkossa. Nyt saan sanottua. Loren mukaan tämä peli, Crash Bandicootit, nämä tapahtuvat jossain Australian syrjäsaarilla. Mikä selittää sen, että päähahmomme on pussimäyrä, joka on australialainen eläin. Ei missään muualla maailmassa elä niin paljon elukoita, joilla on pussit. Ja kaikki Crashin vastustajatkin, joista ette ole vielä nähneet. Minä nyt vähän pelottelen teitä, että sieltä tulee aika outoja elukoita vastaan. Otan asian puheeksi, sillä aion nyt valittaa. Jos tämä on mukaan Australia, niin miksi me elämme helvetti viidakossa? Ei Australiassa ole viidakkoja. Tai ehkä on, en minä tiedä. Se oli sen kentän puheen aihe. Mitäs seuraavaksi? Hei Akuaku. Niin, Tsetseeniasta puhuvat siellä. Tsetseenia jauhavat. Tämä on kyllä niin, kyllä sekamelska selitys kaikkea maailman kulttuureja. Että tervetuloa Crash Bandicootin maailmaan, tämä on olevina Australia! Älä nyt kiusaa sitä eläintä siinä! Mua ei kiinnosta nuo laatikot, turha yrittää syyllistää siinä. Tämä on niin tunnettu ja samaistuttava näky, koska kuka tahansa voi samaistua tähän, että poloinen raukka eläin, joka hampaat irvessaan silleen jumalauta, mihin mä olen mennyt. Hänen päälleen vyöryy iso kasa kiveä, joka kuvastaa niin kuin yhteiskunnan paineita ja mitä kaikkea sitä joutuu kestämään, kun pitää elää ja hengittää. No niin, Akuaku, minä tiedän, että meillä on sopimus sinun kanssasi, että sinä suojelet minua kaikilta maailman vaaroilta, paitsi vedeltä ja rotkoilta. Sillä minä tiedän, että sinä menet pilalle vedessä ja... Ui! Näittekö mitä toi äijä just äsken teki? Naamallani loikkaa hemmetti appura ja se on heti silleen, että... Oh, joo, okei, kiitti, oli kiva nähdä. Jei. Hän ei tee mitään. No, se ilmekään ei värähdä, kun vittu vastuualueeseen kuuluva pussimäyrä nuori mies hukkuu jokeen, niin ei vaan, ei oo hänen ongelmansa enää. Mä en valehtele, tää osaa olla ihan järkyttävä peli. Tämmönen läski, laiska, vahingollinen, rasistinen, alkuasukas stereotypia. Mitä helvettiä teki ajattelitte, kun pistitte tämän tähän? Ja ne pitivät se vielä sitä uusioversiossa! Ja se on näin helvetin helppo voittaa!
Olisikin varmaan aika järkyttävä, jos jonkun alkuperäiskansan edustaja sitten sun huudeille tulisi joku paidaton nuorisohuligaani, pussi saatana ja hakkais sut ja disrespektais sun kulttuuriasi. Miettikää nyt tälleen nää tyypit elää joka päivä! Täällä rullaa kivet ikuisesti, ikiliikkujan ovat keksineet, kun ei ole mitään muuta yhteyttä hemmetti sivistykseen. Ja kun yrität mennä seisomaan johonkin, se vedetään alta pois. Crash on tuollain kentän lopussa enää silleen, että mitä helvettiä tuli taas koettua. Mut silti se on tossa taustalla sillä promokuvassa, että onpa veikeä seikkailu. Naistani kurmotetaan tälläkin hetkellä kahden miehen toimesta ja okei, okay, juu. Tossa no niin, nyt ne oot saaneet tarpeekseen. Herrat vinku-intiaanit siinä oma yrittävät estää, että mene nyt pois meidän... Mene pois meidän pyhältä maaltamme! Crash on just näitä tyyppejä, jotka heittää saman vitsin monta vitun miljoonaa kertaa. Ja mä voin kertoa sulle, se ei siitä yhtään tule paremmaksi enää. Ja nyt vielä viimeinen fuck you näille Australia-intiaaneille. Crash soluttautuu heidän tarkkaan vartiointuun pyhään liuokseensa. Miten? Linnoitukseensa! Ja tuhoaa sen sisältä käsin, tappaa kaikki apinat, kusee kaikkien kasvien päälle, eikä mitään jää katselemaan taakseen. Ei mitään häpyä hänellä! Nyt on kaikki kortit pelissä, ihmissyöjä, saniaisia, koulutettuja tappaja, kilpikonnia, tulta ja piikkipamppuja, salamurhaaja apinoita. Pyöriviä laattoja, jotka ovat minun supererikoiskykyyni, eli elävään hurrikaanin esittämiseen tarkoitettuja. Eivät ajatelleet ihan loppuun asti, että pyöriminen ei ole minun heikkouteni. Minä vaan kiihotun siitä lisää! Hehehe, haistakaa vittu. Minä en pelkää teitä, ainakaan paljon. Crash, tää ei ihan sovi yksi yhteen, sun imakossa on tämmönen. Olenpas hullu ja vekkuli. Ja sitten samaan aikaan sä tapat alkuasukkaita ja tuhoat heidän elinympäristöään. Miten sustakin ajatellaan? Ajatellaanko, että on aika saatanallinen luonnononoikku ja tohtori Cortex pitäisi vangita, kun hän esitti jumalaa ja yhdisti pussimäyrän ja surffaajajäbän. Kaksi hyvin kieroutunutta DNA-koetta yhdessä pirullisessa paketissa. Täälläkö te liittä minun päitäni pititte?